miten tulevaisuuden taidot ovat kehittyneet omalla alueellasi? Entä naapurissa? Saatko reaaliaikaista tietoa oppilaiden etenemisestä ja koulun kokonaistilanteesta? Millainen oppiminen on mielekästä? Jokainen oppimistilanne on arvokas. Entä jos jokaisesta oppimistilanteesta saataisiin analyysi? Innofactor, älykäs koulusi, on työväline tulevaisuuden tiedonhallintaan. Ratkaisun avulla analysoitu tieto ohjaa parempiin oppimistuloksiin ja oppilaan henkilökohtaisen oppimispolun rakentamiseen. Tervetuloa mukaan keskustelemaan kanssamme ja kehittämään tulevaisuuden koulua yhdessä. Innofactor, älykäs koulusi.